Mikä hitto tämä on? Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tietysti Lonely Urban. Tänään olisi vuorossa vähän tämmöstä peltopiippailuja. Katsotaan mitä aarteita tää taustalla näkyvä pelto on maan alle kätkenyt. Pellon omistaja tosin tuumas, että ei täällä taida olla mitään muuta kuin hevosen kenkiä ja rautaromua. Mutta se on oikeastaan lupaus, että jotain löytöjä on tulossa, että hevosen kenkäkin on ihan mukava löytö. Mutta tässä ei ole sen takia hetki aikaa tullut kuvailtua näitä peltopiipparointihommia, kun meikäläisen piippari meni hajalle. Eli mulla oli semmoinen Karreti AT Pro, joka on ollut mulla lähes 10 vuotta ja se on palvelu hienosti. Joten mä sitten tilailin uuden piipparin ja se on käytännössä sama laite kuin mun edellinen. Mutta tietysti siinä on saattanut tossa 10 vuoden aikana vähän tekniikka mennä eteenpäin. Hiton hyttyset. Mutta katsotaan nyt sitä piipparia. Mullahan oli tästä semmonen kauhea ajatusmaailma, että mä pidän semmoisen hieno esitelmän, mutta täytyy nyt sanoa, että mä oon sen verran ADHD ja kaikkea muuta, että ei muuta kuin piippari nopeasti kasaan ja pellolle tonkimaan. Ja se voi olla tietysti, että jossain vaiheessa joutuu turvautumaan tuohon ohjekirjaan, mutta päällisin puolin se kyllä näyttää aika lailla samalta kuin meikäläisen vanha. Eli täältä löytyy ground balancea ja rautaa saa blokattua pois ja kaikkea muuta nappulaa. Et en mä usko, että tuon kanssa on mitään probleemia. Mutta se, että tosiaan, että kun on tyypillinen suomalainen mies, niin eka lyödään kaikki kasaan nopeita ja kokeilemaan ja sitten ihmetellään, kun ei toimi ja ruvetaan lukemaan sitä ohjekirjaa. Mutta mä lähden tästä nyt vähän piipparoimaan ja katsotaan mitä löytyy. Toivottavasti löytyy edes niitä hevosenkenkiä. Ensimmäinen löytö, joka vaikuttaisi olevan jotain muuta kuin rautaa. Eli antaa tuommoista 60 lukemaa ja kokeillaan. Tuosta kaivetaan, että heilahtaa. Ja reilun parikymmenen sentin syvyydessä oli. Kaivetaan silti syvemmälle. Saa nähdä, että saatiinko se ensimmäisellä. Siellä on kumminkin se pullonkorkki. Levitellään niitä. Sieltä jostakin löytyy. Ehkä. Ehkä. Onko tämä päällä? Kyllä se on. Sieltä löytyy. Missä se on? Kattokaappas. Mikä hitto tämä on? Nyt näyttää sen verran erikoiselta, olisiko tässä peräti rautakautista. Nyt pitää melkein ottaa kuva ja lähettää se eteenpäin. Mutta on erikoisen näköinen härpäk. Ja melkein sitä äskeisen vierestäni niin piippaa oikein kunnolla, mutta on aika pitkä, että löytyyköhän sieltä se miekka nyt? En tiedä, pitää kaivaa ylös. Tuosta kaiveta. Aivan pinnassa se muka oli, mutta ja taisi löytyäkin. Mikä? Tässä on kirves.
Hetkinen. Tää on ihan selvä kirveen terä. Mikäköhän tässä on, että pitääkö tässä pian ruveta miettimään kaivamisen lopettamista. Taas pitää piippari sellaista älämölyä, että siellä on rautaa, mutta ottaen huomioon no kaksi edellistä löytöä, niin melkein pakko kaivaa se ylä. Siitä kuoputetaan. Katsotaan, nousiko se. Melkoista rautaromua taitaa olla, mutta katsotaan nyt. Löytyykö? Ei se löydy. Mikset se löydy? Tää heiluttaa vähän piippari. Siellä se jossain jo. Mikä noin pieni on? Ei se ollutkaan pieni. No mikä ihme tämä on? Tän täytyy olla jo jostain työkoneesta. Nyt vaikuttaa tosi lupaavalta ainakin toi ID-lukema, että kun se huitelee 84-83 välillä ja on siellä pieni semmonen rauran äänen vivahde tuossa taustalla, mutta pakko se on kaivaa ylös. Tuosta kaivetaan ja sen mukaan ihan pinnassa. Mutta en mä usko, mä kaivan silti sen syvältä. Siellä on kivikin varmaan. Aina kun kaivaa reippaasti, niin ei tarvi kaivella turhan päiväsi. Vaikka onhan se turhaa, kun kaivaa oikein paljonkin. Katsotaan, saatiinko me se ylös sieltä. Tuolla sen pitäisi olla tämä piipparin mukaan. Jaha. Mikähän tämäkin lie? Voisi äkkiä sanoa, että tässä on joku vyön solki tai vastaava. Kuparia se taitaa olla. Ihmekä, että antoi noin hyvän lukeman, kun se on tämän mallinen. Mutta vanha joka tapauksessa. On se vanhempi kuin minä. Löytyhän niitä hevosen kenkiä, niin kuin tämä isäntä sanoikin, ettei siellä ole kuin hevosen kenkiä. Siinä on ensimmäinen, minkä mä löysin tästä pellosta. Mä siirryin pois siitä paikasta, mistä rupesi löytymään sitä oikein vanhaa tavaraa. Et siinä oli kirveen terää ja olisiko se vyölpyrä tai pyölpyrä, joku semmoinen hieno sillä oli nimi. Niin jätettiin se nurkka rauhaan ja katsotaan, jos se vaikka museoa kiinnostaisi. Mutta oikeastaan tähän on aika hyvä lopettaa tähän hevosen kenkään ja mennään tuohon ihmettelemään, että mitä mä oikein löysin. Se oli sitten seuraavaksi edes tämä lomppulätinät ja löytöjen esittely.
siitä paikasta, mistä mä löysin tämän kirveen terän ja sen vyöllispyörän, muistaakseni se on semmonen. Eli niiden esineiden osalta mennään tonne aika lähelle rautakautta, eli kyseessä on oikein vanhaa tavaraa. Mä joudun sen paikan jättämään rauhaa, että jos se sattuisi vaikka museota kiinnostamaan, niin ei pilata sitä enempää. Ja mä tuolla vähän kauempana sitten piippailin menemään ja sieltä ei oikeastaan mitään muuta löytöjä tullut kuin epämääräistä rautaroskaa. Ja löytyhän sieltä se yksi hevosen kenkäkin, mitä tämä pello isäntä meinasi, että ei sieltä löydy kuin hevosen kenkiä, mutta tällä kertaa nyt löytyi kaikkea muuta. Mutta lähdetään katsoa, mitä löydettiin. No niin, esitellään ensiksi nämä epämääräiset rautaromut. Tuosta ei ole mitään hajua, että mikä se on. Tätä mä veikkaasin vahvasti niittokoneen teräksi. Enkä varmaan kovin kaukana asiassa ole. Siinä on epämääräinen rauta mötikkä, mutta se äkkiseltään näyttää, että se on johonkin koneeseen laitteeseen liittyvä. Sitten löytyy tuollainen voiveitten näköinen. En tiedä onko voiveitsi. Ja löytyyhän sieltä tosiaan tämä hevosen kenkä. Aika mahdottoman kokoinen. Ja tuossa on tuommoinen katkennut versio hevosen kengästä, mutta kokonainen hevosen kenkä löytyy. Se on ihan jees löytö sekin, että mulle tosiaan sanoit, että ei täältä löydy kuin hevosen kenkiä, mutta sitten rupesi löytymään toimeina sunohto. Joku tommonen rasvapurkin kansi. Mutta sitten rupesi löytymään näitä tällaisia. Tämä ei välttämättä mikään kovin vanha juttu ole, mutta se voi olla äkkiä, että se on johonkin hevosvehkeeseen, eli hevosen valjaisiin liittyvä juttu. Mutta sitä ei tiedä. Ja tässä on erikoinen löytö. En tiedä, että kirveen teräksi tätä epäili vahvasti ja se on tuolta päässyt katkeamaan näköjään. Mutta sitä en tiedä, kuinka vanha tämä terä on. Se voi olla, että se on vaan jonkun muutaman 10 vuotta vanha, mutta se selviää aikanaan. Mutta tämän täytyy olla vanha. Tämä oli se joku vyöpylpyrä, mikä se nyt olikaan, unohdin kokonaan nime. Mutta tämä on takuulla, puhutaan jo muutamista sadoista, jopa tuhansista vuosista. Tai no, en tiedä, koska rautakausi on ollut. Tämä on se ollut varmaan ennemmin kuin 100 vuotta sitten rautakausi. Mutta meikäläinen hautaa nämä kaikki tuonne maahan, että jos niistä on joku museo kiinnostunut, niin hautaalla ne tuonne maa alle, ettei niitä ilma pääse pilaamaan. Kun äkkiä voi mennä pilalle, jos mä nostelen ne johonkin sisälle kuivaan, niin mä kuoputan ne tuonne maahan. Mutta eikä sinä sen kummempia lätinöitä, että videosta tuli aika lyhyt, mutta löydöt oli sitäkin parempia. En oo tollasia rautakautisia juttuja löytänyt. Mutta eikä sinä sen kummempia lätinöitä, että minä lähden hautaamaan nuo takaisin maan alle ja palataan asiaan seuraavilla videoilla. Se on morjens.